Paljon kärk maksaa? Nyt väijät heitti bussin alle. En mä tiedä. Mä lopetin ekan tonnin kohdalla laskemaan. Kysyin joltain muuta. Onko alle 10? Varmaan niin pano. No mites päästä varpaisiin, niin mitä löytyy taas? Koretex Hikesia ja Romanin kustomipökät näyttäis olevan. Vähän Sionia. Sionia levyn kannattimena ja tässä nyt on tietysti pisteosaa ja Sionin määrä. Mikä on semmonen varuste, mistä viimeisen luovuit? No vaan tää Blakeri. Mitenkä kypärä, onko muovia vai komposiittia vai tässä välillä? Tää on PGD Arkin kova sykellä. Onko kuulosuojaimet kuulevat vai ei kuulevat vai tästä välissä? Aktiivis. Kyllä siinä paljon mahtuu päälle. No joo. Ja on vielä tämmönen kevyt. Joku kaksi radioa tänään. Olisitte joku sellainen näkyvä.